Kaikilla meillä, joilla on trakeostomia, on imulaite kotona ja myös matkalla mukana. Imulaitteella imetään trakeostomia reiän kautta keuhkoista nousevaa limaa, jota normaalisti ihmiset yskähtelevät ulos, mutta me ei keuhkojen huonon toiminnan vuoksi pysty sitä yskimään ylös asti, jolloin se jää sinne kanyliin ja tukkii sitä, niin sitä on aika ajoin imettävä. Imun tarve on, imukerttujen tarve on hyvin yksilöllinen. Tietysti jos on joku infektioaika ja esimerkiksi yskä, niin keuhkoista nousee normaalia enemmän limaa normaalioloissa. Sanoisin, että noin 3-4 kertaa päivässä riittää. Olen myös huomannut sen, että jos olen matkoilla, jolloin imeminen on niin kuin olosuhteista johtuen hieman hankalampaa ja haasteellisempaa, niin tulee usein laiminlyötyä, vaikka olisi pieni tarve. Ja se sitten kyllä aiheuttaa seuraavana päivänä ongelmaa, eli pitää useimmin imeä tai että kanyli menee tukkoon. Imeminen on opetettu tuolla terveydenhuollossa tehtäväksi tietyllä tavalla. En puutu siihen, vaan näytän nyt ehkä sen, miten se on minulle tuntuu hyvältä. Imu sattuu erityisesti, jos on vääränlaiset kateetrit liian kovat, niin se tuntuu kipulta tuolla trakeostomia reiässä liian pitkälle tehty imu, jolloin se kateetrin kärki menee paljon ohi kanyylin ja aiheuttaa sitten kipua keuhkoputken ja liian usein sieltä tulee pientä verijuovaa sitten sen jälkeen ja se ei ole tarkoitus. Myös jos on kauhean kuiva huoneilma, niin saattaa olla tämmöistä verisyyttä aivan samoin kuin toisilla tulee nenästä verta, kun nenän limakalvot kuivuvat liikaa. Tärkeintä imussa on se, että se kateetri, joka sinne trakeostomien reikään viedään, on ehdottomasti steriili, puhdas. Sillä ei saa huiskia ennen imua mahdollisesti johonkin pintaan, saatikkaa omaan ihoon. Sanotaan, että ihmisen iholla, erityisesti hiuksissa, on hirvittävän paljon bakteereita. Imiessä on myös tärkeää muistaa, että sieltä trakeasta imettyä limaa ei saisi roiskua silmiin, koska jokaisella, kenellä on ollut pitkään, tai en nyt välttämättä pitkäänkään kanyli, niin siellä on aina jonkunlaista kasvua. Ja itse olen huomannut, että pienikin roiske silmään aiheuttaa välittömästi silmätulehduksen. Jossain oikeaoppisissa imuvideoissa on sekä imijällä että imettävällä silmäsuojat. Itse olen sitä mieltä, että se on hieman työlästä. On tärkeämpää neuvoa se imijälle ja itse muistaa vaikka sulkea silmät sillä hetkellä, kun imukateetti vedetään ulos. Kun kanylia vaihdetaan, niin silloin luonnollisesti aina imetään ensin sinne kanyliin jo kertynyt liman pois. Kannattaa ennen kuin imun aloittaa katsoa, että on kaikki tarvikkeet paikalla, on riittävän monta imukateettia. Se ensimmäinen saattaa olla se, joka hipasee siihen poskeen, jolloin se joutuu hylkäämään. Saattaa olla viallinen tai niitä voidaan tarvita useampia. Niin käytännön kokemus on tuonut sen ajatuksen, että saatavilla pitää olla aina useampia. Myös imulaitteen imupussin tilanne kannattaa tarkistaa, jos on täys imupussi, se ei ime sitten enää limaa. Ja jos tuntuu, että imulaite ei toimi, kannattaa katsoa,
missä on vika ennen kuin ryhtyy imemään. Toimimattomalla imulaitteella ei synny tulosta. Useimmiten vika on siinä imupussi on liian täynnä tai että imulaite, jos on ladattava imulaite, joka on koko ajan verkkovirrassa, niin akku on tyhjä. Myös imukatetri voi olla pahasti mutkalla, jos on matkalla tai toksissa, niin kaikki tällaiset seikat voi estää imun toimimisen. Imulaitteen pussi on tässä ja se paikoillaan on siinä ja se kannattaa tarkistaa, että siellä ei ole liikaa eritettä. Heiluta vähän sitä konetta, niin se näkyy, missä se pinta on. Tämä on tämä imuletku, johon sitten kun imu aloitetaan, kiinnitetään se imukatetri. Imun käynnistysnappula on tässä. Siinä on eri tehoja. Varsinkin sairaaloissa ollaan hyvin tarkkoja siitä, että tehot ei ole liian kovia ja että ei pääse syntymään mitään liian isoa imua. Itse olen käytännössä huomannut, että koskaan imulaite ei ollut liian tehokas, eli pistän aina täysille, jotta se imee mahdollisimman tehokkaasti. Sitten tarvitaan tietysti käsidesi ja käsien puhdistukseen hanskat. Ja koronan jälkeen osoittautunut yleiseksi käytännöksi aina varmuuden vuoksi suojautua suusuojaimilla. Sitten imun jälkeen imuletku puhdistetaan jossakin mukissa lasissa olevaan veteen. Se on kraanavettä. Otatko tiedät on mun huivin pois ensin edestä. Katsojalle tiedoksi, että imun ajaksi hengityskoneen letkuun tietysti tiedotetaan mun trakeostomia aukosta, jolloin kone hälyttää imun ajan, mutta siitä ei kannata välittää tässä kohdassa. Sitten pitää varmistaa, ettei ole hiuksia, kun meillä on sattunut pitkät hiukset. No niin, sitten imu aloitetaan niin, että imijä laittaa suusuojaimen paikoilleen. Käsidesiä tietysti ensin. Suoja on ehkä molemminpuoleinen. Imijä ei yskiessään tuota mitään mun reikään ja mahdollisesti jos reiästä tulisi jotain, niin se ei sitten kohdistu imijään. Ja nyt sillä oikealla kädellä, mihin otetaan sterili imukatetti, sillä ei nyt sitten enää kosketa mihinkään. Sitten vaan katetri. Itse olen opettanut hyvin tarkasti sen, että se matka, mikä menee katetrista henkitorveen reikään, niin siihen matkaan ei kosketa millään varmuuden vuoksi. Nyt vaan imun päälle. Imun pituus on hyvin imun ajan pituus on hyvin erilainen eri ihmisillä. Itse pidän siitä, että imetään mahdollisimman tarkkaan ja harvemmin kuin teette liian usein, koska se myös ärsyttää sitä limaisuutta. Letkussa on tämmöinen venttiili imun päällä ja imun pois trakeostomia aukkoon mentäessä. Yleensä imu
pidetään auki. Eli silloin se imee ja sitten vasta kun se on tuolla reiässä alhaalla, se pannaan kiinni. Joskus pidän heti kiinni, jos tuntuu, että limaa on hyvin paljon koko matkalla. Annipa auki. Imiessähän en pysty puhumaan, koska silloin on hengityskone irti ja ei ole vastusta, niin ääni ei toimi.